Ratsastajana on tärkeää ensisijaisesti pitää huolta hevosesta ja sen hyvinvoinnista. Ja ihan sama pätee asiakkaissa. Heidän hyvinvointi on meille kaikkein tärkeintä. Anneli Vitt ja perustin tilitoimiston 26 vuotta sitten aprillipäivänä. Se oli vähän vahinko. Mä ajauduin laskentatoimen linjalle, jossa mä sitten yhtäkkiä tajusin, että vau, mähän osaan tämän. Mutta ei tajunnut siirtosaamisista eikä siirtoveloista yhtään mitään. Mulle ne oli täysin vettä selvää. Yrittäjyys on muutenkin ollut meidän suvussa pitkään. Mun mummo oli kampaaja ja isä konepajayrittäjä. Ja sitten musta tuli taloushallinnon yrittäjä. Tilitoimiston pitäisi kyllä tänä päivänä olla sellainen strateginen kumppani asiakkaalle. Eli porautua asiakkaan lukuihin ja sitä kautta auttaa asiakasta menestymään. Eliko pystyy parhaiten auttamaan asiakasta välittämällä hänestä. Pitkä kokemus näkyy Elikon toiminnassa ensinnäkin siitä, että ollaan toimittu 26 vuotta ja se, että meillä on ihan valtavan hyvät ihmiset töissä, jotka on viihtynyt täällä pitkään ja heitä koulutetaan jatkuvasti. Tulin Elikon asiakkaaksi jo yritykseni perustamisvaiheessa vuosia sitten ja olen siitä lähtien ollut tyytyväinen asiakas. Olen helpottunut, että olen löytänyt kumppanin, joka huolehtii taloushallinnostani. Näin voin itse keskittyä kokonaan liiketoimintaani. Elikon asiakaspalvelu on henkilökohtaista, nopeaa ja jos jotain ei tiedetä, siitä otetaan selvää. Jotta voidaan päästä parhaisiin mahdollisiin tuloksiin, pitää ymmärtää sydämellä sitä toista ja kulkea yhdessä se matka.